tulee mulle vittuun, että hoida sä omat hommat, se on sun virhe. Jos meillä on joukkue kuumana tuommoista jäästä, niin tulee mulle vittuun. Niin, no se on tietysti sun homma, se laittaa sä olet jo sitten. Joo, mutta sitä, että itse on saatana ilmiöity homman jäältä, homma ei siellä, niin ei sen tarvitse tulla neuvoa saada, käyttää meidän kuulemista. Joo, mutta mä tiedän sen. Montako väärää vaihtoa ne esimerkiksi oli, kun ne hyppäsi jätkiä jäälle. Kerttu, sit se oli vituttaa semmonen hyvittely. Tulee niille jäälle, Kerttulo keskellä maalia, se saatana pystyy tekemään maali. Se puhutaan pelin poikki. Sitten kun Kuuka kampitetaan 2-0, se on vastahyökkäyksestä niille maali. Tää on, me tiedetään molemmat nämä tilanteet Estonia. Mä hänen kanssa palaveran, mulla on 2 tuntia aikaa. Myös se oppii toimii. No, ei se ainakaan vittuuden tuu enää meidän aittiin. Sakke. No niin, Sakke. Joo. Kiitos siinä kultikin jo vähän päällimmäisiä.